Moi, tää on meidän uusi video. Ja nyt me lähdetään ryöstämään pankki. Sitten mä näytän pari salaista paikkaa. No niin, nyt otettiin tämä musta auto. Ja otetaan samalla pommi mukaan. Ja tietenkin, että me päästään sinne pankkiin ryöstämään se. Okei, nyt suunnataan pankkiin. Ja nyt me ajetaan täällä. Okei, kohta ollaan perillään. Okei, ihan kohta. Okei, tuossa vieressä on nyt toi pankki. Tai no ihan kohta, nyt on vieressä pankki. Nyt äkkiä. Ennen kuin joku muu ryöstää pankin. Äkkiä, äkkiä. Jee, mä saan tän. Mä saan tän. Kukaan ei tiedä, että mä varastan pankin. No niin, äkkiä rahat ja pois. Ennen kuin poliisit tulee, jos niitä on, mennään salapaikasta. Äkkiä, äkkiä. Poliisit taisi tulla. Äkkiä, äkkiä, äkkiä. Eikä. Mä äsken jäin jumiin tohon. Moikka. Ei tässä loppunut vielä. Nyt mä näytän teille tässä. Painakaa tota lamppua. Siitä te pääsette tänne. Tuohon aukeaa salaovi. Kannattaa koklaa. Eli koklata. Okei, sit painetaan taas tota nappia, niin päästiin pois. Okei, nyt mä näytän ihan lääkäri asian varmaan. No niin, nyt mennään sinne autoon. Mä otan tässä välissä skuutin. Nyt mä otan sen noin. Ja nyt suunnataan lääkäriin. Nyt lääkäriin. Okei, kohta ollaan lääkärissä. Kohta ollaan lääkärissä. Kohta ollaan lääkärissä. Nyt olemme lääkärissä. No niin, nyt näytän sen salapaikan teille. Se on siis ihan tässä. Pitää ottaa tikkaat. Se on tossa. Tuolla on salapaikka ja mä selvitän tässä yhden minimysteerin, josta pääsee katsomaan elokuvateatterista kivan elokuvan. Se on kiva. Tässä voi vähän kestää. Mä oon tuolla huomenna. Okei, kohta mä hyppäsen tohon, koska mä en jaksa odottaa. Tässä on kestänyt jo liikaa aikaa. Mä haluan jo tonne. Okei, nyt. Sitten tonne. Päästy. Se on siis tää. Kohta mä näytän yhden jutun. Niin siitä saa yhden jutun. Yhden kirjan, joka on punainen. Mä en vielä näytä ihan kohta. Okei, nyt me ollaan menossa painaa sitä, että me saadaan se kirja. Okei. Nyt mä oon lähdössä kirjastoon. Ja ihan kohta nyt mä oon menossa mun autoon. Mä tiedän, että lapset ei aja autoa, mutta mä oon nyt ryöstäjä. Mä esitän, että mä oon poliisi, koska ettei muut taju, että mä varastan kaikkea rahaa ja sellaista. Okei, nyt ollaan tässä. Nyt haetaan punainen kirja, joka löytyy tosta. Kannattaa koklaa tätäkin. Okei. Nyt mennään jonnekin. En tiedä. Ottamaan hotellihuone. Joo. Hoitaa hotellihuone. Mä oon tuolla huomenna. Okei, vihdoin mä pääsin. Tässä tulee olemaan yksi toinen hotellihuone. Punaisella kirjalla saa toisen hotellihuoneen. Ihan kohta. Nyt mä otin sen. Noin. Onks hieno? Kattokaa yhtä juttua. Te saatte nähdä sen ihan kohta. Nyt te saatte nähdä sen. Kattokaa, kun te olette tossa istumassa. Tossa on tekstiä. Tossa. Tajusitteko? Okei.
Nyt mä näytän vieläkin salapaikkoja. En kerro. Me vaan mennään sinne. Se on kiva salapaikka. Tosi kiva. Nyt muistaakseni mennään poliisiasemalle. Okei. Me ollaan kohta siellä. Ei ikinä. Varkaat ei jaksa odottaa. Okei, ihan kohta ollaan poliisiasemalla, koska nyt me päästiin sinne. Nyt katsotaan se koodi. Tuossa sit hypätään, että saadaan koodi. Noin. Katsotaan koodi. Katsotaan koodi. Katsotaan koodi. Otetaan taskulamppu. Mä otin sen jo. Mä jätin tonne sairaalaan noi tikkaat. Mä oon tyhmä. Okei, katsotaan se koodi. Laitetaan se kohta muistiin. Okei, noin. Varmaan. Nyt piti hakea se. Mä unohdin kokonaan, että se piti laittaa chattiin. Ja miksi mä tänne menen? Mun piti mennä tonne salapaikkaan, eli tänne. Noin. Nyt mä otan ton koodin. 66768. 66768. Okei. Nyt lähdetään. Tää on ihan kohta. 6, 7 ja niin edelleen. En muista koodia enää. Okei, nyt elokuvateatteriin suunnataan äkkiä. Leffa alkaa kohta. Okei, nyt me ollaan menossa elokuvateatteriin. Ja se on tossa ihan vieressä. Ja miksi tää mappi on niin pieni? Eikä, miksi toi törmäilee muhun? Tai miksi mä törmäilen siihen? Okei. Nyt me ollaan elokuvateatterilla ja hypätään heti pois ja jakso jäädä ottaa. En edes avaa ovea. No niin, ei sinne. Joo, tänne piti mennä. Mä menen koko ajan väärin. Nyt mä ehkä tiedän, mihin mun pitää mennä. En mä tonne mene. Mä menen tänne. Tonne ylös. Mä menen ihan väärin. Mä oon tyhmä. Okei, tonne ylös. Noin. Nyt mä oon täällä. Ja sit laitetaan leffa käyntiin. Noin. Tässä on kestänyt 8 minuuttia. Kohta tää video loppuu. Ei ainakaan vielä. Nyt mä laitan koodin.